Moi. Mä oon selvinnyt nyt tänne Espanjaan asti. Mä oon ollut täällä aika hyvän tovin asettuneena nyt. Viime videon mä lopetin silleen, että tää auto niinku vähän kuin räjähti. Niin se oli vaan editoitu. Et se, tää ei räjähtänyt oikeesti. Siinä oli vaan semmonen verrattain iso töyssy, mikä siinä tuli. Mut joo, nyt mä oon täällä Espanjassa. Ja sen edellisen videon loppumisen ja sen kun mä tänne nyt aurinkorannoille saavuin, niin se ajallinen väli niiden välillä ei ollut kovin pitkä. Se ei kovin pitkä reissu ollut, mutta se oli henkisesti siitäkin raskaampi. No ei nyt liioitella, mutta se oli ihan suht raskas. Ei sitä haluaisi muistellakaan. Ekana asiana Espanjassa mun tehtävänä oli hankkia paikallinen kaasupullo. Mä oon nyt Espanjassa. Mä oon tämmöisessä paikassa. Mä menen nyt tonne hoitaa noita kaasujuttuja. Toivottavasti ne osaa etsiä mulle oikeanlaiset liitännät ja oikeanlaisen pullon. Kaikki sujuu hyvin. Tarvitsi tällaisen punaisen pömpelin, joka sitten kiinnitettiin tohon oranssiin espanjalaiseen Repsolin pulloon kiinni. Tähän mennessä ongelmia ei vielä ollut ilmennyt. Ihan upea puskaparkki oli täällä. Mä oon miettinyt vähän sitä, että kuinka henkilökohtaiselle tasolle mä haluan vähän kuin viedä näiden videoiden tekemisen. Kuinka paljon mä haluan näyttää niinku niitä oikeita tunteita, mitä mä koen. Tässä on hyvinkin paljon sellaisia asioita, mitä pitää ottaa huomioon, mitä ei tarvi ottaa huomioon silloin, jos sä asut tuolla jossain kerrostalo vuokrakämpässä. Et jos sä asut normaalissa asunnossa, niin luultavasti sun ei tarvitse miettiä sitä, milloin sun tarvitsee niinku tyhjentää vessa tai niinku pitää vessa toimintakunnossa tai et milloin sä saat hanoista vettä. Sun ei tarvitse pelätä sitä, että sulta niinku tapahtuu jotain niinku ihan kamalaa. Tai että jos vaikka joku rengas hajoaa, niin siihenkin pitää vähän niinku olla silleen valmistautunut jollain tavalla henkisesti. Ehkä mä laitan tähän niinku videolle kaikki mahdolliset negatiiviset jutut, mitä mä oon kuvannut kanssa. Tai jotenkin kielteiset jutut. Musta tuntuu, että se antaisi mahdollisimman aidon kuvan silloin. En mä halua, että ihmiset katsoo mitään, mitä mä jaan ja saa siitä jotenkin sellaisen kuvan, että tämmöinen autossa asuminen jotenkin edes ylipäätään sopisi kaikille ihmisille. Seuraavana iltana pääsikin sitten kohtaamaan näitä autossa elon varjopuolia. Kaasunkaan on taas jotain ongelmaa. Sen tulo vaan loppuu. Yhtäkkiä tuo alkaa välkkymään toi laite. Ja sit kans jääkaappi alkaa naksuttamaan. Mulla on nyt jääkaappi pois päältä. Mä koitan nyt korjata tonne, että mä saisin edes lämmityksen tulemaan. Täällä on yöllä tulossa joku 0 astetta tai 1 aste. Et taas parempi saada toimimaan nyt. Nyt kyllä tuntuu rinnassa semmonen aika epämiellyttävä tunne. En mä tiedä, mä koitan nyt mennä tuonne pulloille fiksaamaan tätä juttua. Enhän mä nyt ite mitään osannut korjata. Mä päätin, että mä lähden ajamaan etelään sinä yönä. Tää on ihan vitun mahtavaa olla tämmönen karavaanari. Nyt mä lähden ajamaan. Mä nyt ajan yöllä tonne etelämpää, koska en mä nyt voi olla täällä yötä, kun mulla ei toimi kaasu. Mä voisin aika kylmissäni. Nukkumaan meno olisi ollut ihan kiva. Mä oon vähän väsynyt. Mä onneksi ostin tänään kaupasta 4 energiajuomaa, joten mä varmaan pärjään tän yön ajaen myös. Mutta tätä mä meinasin silloin vittu aiemmin, kun mä sanoin pari päivää sitten, että tässä on joitain haittapuolia tässä elämäntyylissä myös. Et jos mä en asuisi tämmöisessä fucking autossa, niin mä en nyt lähtisi ajamaan yöllä 500-600 kilsaa etelämpään sen takia, että
Mulla tulee muuten kylmä. No joo, mä lähden nyt. Pitkä ajomatka. Mä olin perillä, mutta kaasu ei vieläkään toiminut ja mä jouduin nukkumaan hieman viileessä, joten lopulta mä etsin korjaajan yhteystiedot ja soitin ja tapasin sen kanssa. Korjaajan kanssa hoidettiin äsken hommat. Kaasu toimii nyt, se vaihto tossa regulaattorin, mä en tiedä mikä, onko se suomenkielistä termi, mutta se toimii nyt. Mun kaasu toimii. Jee! Se toimii hyvin. Ihanaa. On ollut niin vaikeat fiiliksiä tuottavaa toi. Ihan se, että joutunut nukkuu viileessä ja sillai se tietää, että hommat ei toimi niin kuin pitää, että mä oon ulkomailla ja sillai vähän niin kuin vieraassa ympäristössä hoitamaankin noita asioita. Mut nyt ne hoitu. Kun etelään oli päästy ja kaikki ongelmat saatu korjattua, niin sittemmin mä oon ihan vaan ollut enimmäkseen paikallani ja tutustunut tähän alueeseen. Aurinkopaneelit on onneksi antanut tosi hyvin energiaa, kun täällä on paistanut aurinko niin paljon. Muutamia kertoja käyttänyt myös tätä bensiiniaggregaattia. Yksi kaasupullo on mun käytössä riittänyt täällä noin 2 viikkoa. Nää on vähän isompia kuin Suomi-pullot. Siis ihanaa, että täällä on lämmintä. Mä oon niin kiitollinen ja onnellinen siitä, että mä oon nyt oikeesti jossain paikassa, missä on lämmin. Täällä ei todellakaan ole kylmä. Täällä joka päivä paistaa aurinko ja on niinku aika jees silleen. Mut pikkuhiljaa on alkanut yksinäisyys vähän painaa, kuormittaa mieltä. Kun mä tosiaan kuitenkin tulin nyt yksin tänne reissulle, missä on vähän alkanut painamaan nyt, että ei oo ihmisiä niin paljon täällä ympärillä. Tuossa matkan aikana mä en olisi jaksanutkaan olla kauheasti ihmisten kanssa tekemisissä. Se matkanteko itsessään oli jo niin silleen rankkaa, että siinä pärjäsi kyllä ihan hyvin, vaikka ei ollut niin kuin muita ihmisiä ympärillä. Nyt kun on ollut täällä ehtinyt olemaan, niin kyllä sitä alkaa pikkuhiljaa ihmisseuraa kaivata. Se on kuitenkin aika semmoinen perustarve ihmiselle. Ei tässä nyt kuitenkaan mitään hätää sinänsä ole. Mä koitan nyt enenevissä määrin kuitenkin altistaa itteni niihin sosiaalisiin tilanteisiin. Ja pyrin parhaani mukaan olemaan myös semmoinen aktiivinen toimija niissä. Vaikka se ei tunnukaan luontaiselta, se ei tunnu helpolta. Se aiheuttaa aika voimakkaita kehollisia fiiliksiä. Ei mun tarvi antaa niille valtaa. Mun ei tarvi antaa niin rajoittaa mua. Mä löysinkin tällaisen kerhotilan, missä on kyllä kohtaamisia riittänyt. Ihan tosi kiva ilta ollut tässä Banaaniklubilla. Tosi kiva paikka. Siellä löytää kavereita. Nyt yli 100 autossa yhteensä vietetyn päivän ja yön jälkeen. Mä oon tullut leiriltä alueelle. En ois uskonut, että mä näkisin välttämättä tämmöstä päivää, mutta
Täällä sitä ollaan. Mä tarvitsin sähköä. Vähän Hiina alkoi käymään toi asuntoauton hupia kun varaus, niin mä ajattelin, että nyt on parempi tulla lataa sitä tässä vaiheessa. Sitten ei tarvi hetkeen tulla tämmöisille paikoille taas. Semmonen matkailijan, reissaajan, asuntoautoilijan, karavaanarin, miksi se nyt haluaa sanoa, niin identiteetti on vahvistunut selkeästi. Me kuitenkin nähdään täällä ympärillämme asiat silleen, kun me halutaan nähdä ja me itse päätetään, millä asioille me altistutaan ja mitä me nähdään. Niin nyt kun mä oon nyt asunut tässä aika hyvän tovin, 50 päivää, en mä tiedä edes tarkalleen, on paljon vahvistunut se ajatus, että en mä halua missään nyt olla enää yli sitä puolta vuotta tai montaa vuotta paikallaan, niin kuin tällä hetkellä mun elämässä. Tällä hetkellä mä tykkään siitä, että mä oon liikkeessä ja näkee näitä paikkoja, mitä tässä maailmassa on nähtävänä. Kun mä asun näin, niin mä kanssa näen asiat ympärilläni sillä tavalla. Mä näen mun ympäristössä asioita, mitä mä haluaisin, että niitä kehitettäisiin, mitkä on hyvin, mitkä on huonosti ja tälleen. Niin sit mulla on paljon semmosia ajatuksia tullut siitä, miten kaikkea infraa tässä ympärillä voitaisiin tehdä tämmöistä samanlaista elämäntyyliä noudattaville suotuisemmaksi. Semmosille, jotka ei halua asua asunnossa tai halua asua paikallaan pitkää aikaa. Enhän mä tiedä, mitkä niiden jotkut kansantaloudelliset vaikutukset esimerkiksi olisi. Mä en ole tehnyt mitään laskelmia siihen liittyen. Mä vaan tiedän, että se olisi mulle kivempi. Mutta tää video, mitä sä katot, niin alkaa olemaan nyt ihan loppupuolella. Jos tää herätti mitään ajatuksia tai se vaan niinku herätti hyviä tunteita katsoa tää video, niin olisi kiva, jos sä tykkäisit tästä videosta. Se palkitsee noita YouTube-algoritmeja. Ja jos se toi, ja jos sä haluat niinku nähdä tämmösiä lisää, niin sit olisi kiva myös, jos tilaat kanavan. Se on ihan sika niinku tyydyttävä tunne mulle, kun näkee sen, että tulee tilaa ja lisää. Se on niinku, se tuottaa ihania fiiliksiä. Mä nyt päätän tän tähän, niin nähdään ensi videossa sitten. Moi!